Se on seksuaalisia tekoja jotain toista henkilöä kohtaan, joka ei niitä toivo. Ensimmäisenä, mitä nousee mieleen, on just se ehkä niin kuin sopimaton koskettelu ilman lupaa. No, mitä tahansa, niin kuin, jos koskee niin kuin, väärällä tavalla niin kuin, mitenkään. Tai sitten edes niin kuin, mikä joku huorittelu. Niin kuin. Tulee tosi lähelle toista ja yrittää väkisin vaikka koskea tai jotain muuta. No, jos puhutaan nimittelystä, niin on, joo. Itse en ole törmännyt siihen, että just jos sellaista tapahtuu, sellaista koskettelua, niin se on pääasiassa niin kuin ehkä vitsillä kaverittakaan, jotka ei, niin kuin, ei siinä periaatteessa tapauksessa enää ole niin kuin varsinainen se seksuaalinen häirintä, jos kaverit vaan nauraa sille asialle. Että onhan sellaisenkin, mutta en ole hirveän usein nähnyt. Kyllä se on nyt alkanut aika paljon yleistymään Oulussa. Pyytää lopettamaan. No, ensinnäkin tietysti sanoa sille, että ei tykkää ollenkaan. Ja jos se niinku, käy niinku, todellakin niinku, pahaksi, että et sä ollenkaan tykkää, niin kertoo jollekin niinku, jos, huoltajalle tai sit poliisille. Iso ei, jos sua kosketetaan tavalla, jota sä et halua. Ja mitä nyt sanoo, niin en mä sanoisi, että sun kannattaa lähteä mitään väittelemään, koska tällaisella ihmisellä on jonkin näköinen ongelma. Kannattaa vaan yrittää pyrkiä pois siitä tilanteesta mahdollisimman pian. Lopetan, mä en halua kuulla tollasta, että mä en halua, niin kuin, että sä kosket muuhun, että mulla on oma yksityisyys. No, sehän voi olla, että häiskä tai mimmi tai mikä ikinä onkaan on hyvin yksinäinen ja tälle, että jokohan voi yksinkertaisesti olla niin epätoivoinen, mutta joillekin se on varmaan jokin hauska illan läppä tai jokin sellainen. Riippuu täysin. Jotkut kokee sen silleen, että ne vaan voi niinku tehdä mitä ne haluu. Ja just varmaan suurimmalla osalla se ei ole niinku pahan tahtosta halteen. Mun ei ehkä ymmärrä sen vaikutusta ja sitä, että se ei ole toisella mukavaa. Ja kuinka vakavaa se voi olla. Haluu huomiota. Ne haluaa enemmän, siis niinku mitä ne ei saa. Niinku ei ymmärrä sitä niinku toisten ihmisten niinku tunteita asiasta ja näin. Varmaan se näkyy sitten vähintään siinä vaiheessa, kun ollaan siellä sängyssä, mutta muuten se on varmaan vaan keskustelemalla selvitettävissä. Voi kysyä ihan suoraan. No, tietty kommunikaatiosta, niin kuin, että mitä se puhuu, niin kuin sanoo sulle ja kyllä mä nyt uskon, että jotkut, niin kuin, jos se liikkuu sua lähemmäksi ja niin kuin, te olette jossain suhteessa yrittää halata sua, niin ehkä sillä tavalla niin kuin esimerkiksi. No, sitä ei voi tolleen vaan niin kuin huomata. Ehkä se pitää olla niin kuin, tuolla puheesta selville.